Morjens! Sitä ollaan nyt täällä Neste Scanburgerin yhdistelmällä Kontiomäessä. Alkumatka on mennyt ihan mukavasti, ei ole ollut mitään ongelmia. Ja tässä vähän syyvää ja jatketaan matkaa sitten kohti pohjoista. Ja varmasti sitten, en tiedä milloin tämä julkaistaan tämä video, tuleeko tänä iltana vai huomenna. Tosiaan ollaan Neste-asemalla Kontiomäessä. Yleensä on tässä pysähtynyt aina, kun on Lappiin menossa. Tämä on sellainen varma paikka. Tästä saapi syötävää ja juotavaa ja polttoainetta. Keli on kyllä mukava, 31 lämmintä ja nythän on sitten sunnuntaipäivä. Iltapäivä. Itostiellä jonkun verran oli liikennettä tuossa tullessa. Mutta nyt lähdetään sitten tuonne Puolangan suuntaan ja tuonne, niin siellä on varmaan vähän hiljaisemmat tiet. Ja katsotaan sitten, minkä verran ja mistä kuvailen tuohon tähän videolle nyt. Mutta yritän nyt tähän vähän saada kuitenkin ihteeni, ei tässä nyt oikein muuta kuvatakaan. No niin, ja nyt saavutaan sitten, matka on edennyt sen verran, poronhoitoalue on alkaa pitässä. Ollaan tultu kottoon semmonen 229 kilometriä. Sitä jatketaan vaan. Metsoloistakin tuttu hepokengäs on tuossa oikeilla. Olette varmaan metsoloita kahtonut monta kertaa. Liikenne on aika rauhallista ja muutamia aatoja tullut. 30 on lämmintä tässä kohti. Joo. Nyt saavutaan Pohjois-Pohjanmaalle, eli Pudasjärvelle. Tie on hyvä ja täällä on tuulituhoja ollut jonnin verran. Mehtää on kaatanut tuolta. On tuota niin. Äsken oli tosi paljon, en kuvannut sitä, mutta tuota niin. On kyllä tuota niin puita kaatunut täälläkin päin, se on tuolla Savossakin. Sitä vaan jatketaan suuntana, on kohti Rovaniemi sitten. Muutamia yksittäisiä puita näkyy olevan tässä. Lapin tuo aluehan se on seuraava lääni alkaa tuossa sitten. Sitä kylttiä tässä nyt odotellaan. Ja poroja odotellaan kanssa. Ei ole vielä yhtään poroa nähty. Jospa niitä näkisi. Nähtäis tuossa poroja vähän, niin sakes nuo lapsetkin näkis niitä. Ne odottaa tuolla takapenkillä niitä poroja innossa. Hyviä maisemia on kyllä ruvennut olemaan jo. Keli kyllä helliä, ei ole vettä satanut. Ei ole mitään tuota ongelmia ollut. On tultu ihan mukavasti. Mikäs täällä on ilmastoidussa aatossa ollut, niin täällähän on parempi kuin tuolla ulkona. Ei oo. Joo, matka ei kun etenee. Just ylitettiin Lapin rajaa. Rovaniemelle on, olisiko vähän reilu sataa. Ollaan menossa, no se nyt rupes vettä satamaan täällä ja vähän salamoikin tuossa samalla. Ihan hyvä, niin vähän puhistaa noita. 18 astetta on enää lämmintä, että lämpötila putoo kyllä. Mut muuten menee meillä mukavasti, ei oo mitään. Hyvin on matka sujunut. Eksytty. Päästään varmaan ihan hyvissä ajoin tuohon kohteeseen sitten. Poroja on nähty muutama, mutta on tuohon 3 kappaletta nähty. Niitä on yllättävän vähän. Arveltiin, että enemmänkin. Ja onko näistä jossain vesistön äärellä, että on niin kuuma. Mutta eipä siinä. Joo. Nyt ollaan täällä semmosessa paikassa, kun moni varmaan tunnistaakin, jotka on Lapissa liikkunut. Eli ollaan Potkuriparkissa. Täällä on aika paljon näitä vähän isompia Esla-potkureita tai muutama. Tämä on semmonen jo ihan kommeen kokoinen Esla. Mä menen vielä kauemmas, kun tämä on todella iso Esla. On sillä kokko.
Eikö lie 3 metriä korkea? Sitten on täällä näitä vanhempia ja pienempiä, niin näitä on tässä useampi. Sitten on tuo potkuriparkin rakennus. Siitä saa muuten mainio lohikeitto, että jos täällä päin liikkuu, niin kannattaa käydä syömässä. Suosittelen lämpimästi. Nyt se ei ole tietysti auki, kun on sunnuntai-ilta ja matka jatkuu tästä eteenpäin vielä mukaan. Se alkaisi olla matka niin kuin viimeisiä kilometrejä vaille valmis. Reilu 600 kilometriä on takana ja matka on mennyt kyllä edelleenkin hyvin, ei ole ollut mitään ongelmia ja on pysähelty muutamia kertoja tuossa ja se varmaan videollakin näkyy sitten. Huomenna varmaan tulee sitten video muualta missä käydään. En tiedä, että mä editoinko tänä ennenä sitten tuossa. Mahdollisesti ja laitan tulle tulemaan. Tämä on ollut kyllä kiva reissu tähän asti, vaikka ei tämä vielä oikein ollut aatossa istumista, mutta eiköhän se tästä lähde nyt sitten. Saadaan vähän muutakin videolle sitten tuossa muutamien päivien aikaan tässä. Mutta on, katsellaan sitä sitten lisää tuossa huomenna ja yli huomenna ja sitä rattaa. Yritetään vähän kuvata tätä Lapista videoita nyt.